No niin, meikäläinen kävi tässä vähän tornin taistelemassa. Tässä oi. Saatana. Kävi vähän tornin taistelemassa. Äsken mennessä lähtee ihan lapasesta kännykkä lentää kädestä. Mä oon kauta. Kävi vähän tornin tuossa taistelemassa. Joo, tornin kävi vähän taistelemassa tornin tuossa äsken jo. Mä oon kautta mikä olo ollut tänään. Mun on maha pömpöttänyt ihan saatanasti tänään. Hyvä, että housut pysyy edes jalassa, kun maha pömpöttää. Okei, harmittaa, kun maha vaan pömpöttää niin saatanasti. Saatanasti vaan, että tällaista. Mutta ei voi mitään, sellaista se elämä on. Muuten menee ihan jees, mutta toi maha vaan pömpöttää niin saatanasti ja turvoksissa jatkuvasti. Muuten menee, kaikki on ihan jees, mutta se on ainoa huono puoli, kun verkkarikkaan ei pysy enää kunnolla jalassa, housut, verkkahousutkaan ei pysy jalassa, niin pitäisi pysyä, kun ne lähtee nykyään jalasta, noin. Vaikka ne on hyvät housut, mutta kun ne ei pysy jalassa, sitten kun ton költsykän päällä ei pysy mikään, maha vaan pömpöttää ihan saatavasti. Mutta ei siitä sen enempää, mä lähden luikkahdan tästä kotiin kahville ja vähän rauhoittuun tällä illalla ja luikahdan suihkuun ja pesulle ja sellaista. Mutta ei tässä mitään muuta, niin kattellaan ja katsotaan. Ja ennen se oli, mä tarkoitan sitä, ennen se oli sitä, että kännykässä ei tarvinnut olla sitä valokuvasysteemiä. Mutta nykyään se on hyvä, että sulla on semmonen joku, mitä sä saat huikeet kuvat otettua näppärästi, ettei sun tarvi kantaa mitään hirveitä järjestelmäkameroita hirveästi messissä, kun jos et saata mitään muuta kuin kännykän, niin se on hyvä, että saat jollakin niitä huikeita kuvia otettua. Ei tarvitsisi aina olla sitä hirveätä järkkäriä messissä ja kantaa sitä. Ja sit kun tulee kuvattavaa, niin sit sillä rätkii niitä kuvia. Kun siihen tarvii sen jalustankin, eihän se käsipelillä ei tule kuvia. Mä olen todennut se, että jos sä käsipelillä otat kuvia, niin se tulee niin suttusia ja tärähtäneitä kuvia, että siinä pitää olla sellainen kunnon teline, missä sä saat tukea. Sillä otettuu ne kuvat sitten. Mut joo, mä pääsen onneksi, ja mulla on ollut koko aamupäivän, mulla on ollut sukat märkänä. Ne kastuu siinä sateessa juosteessa, kun mä joudun juokseen sateessa, niin mulla kastuu sukat. Niin sukat on ollut varpaista ihan märät, kun ne kastuu siinä sateessa, kun juostiin sateessa. Niin. Ja sellaista. Mut ei mulla muuta kuin mä painun nyt kotiin kahville ja rauhoittuun ja suihkuun ja pesulle. Niin ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Ja tällaista, niin huomennakin pitäisi tulla vettä. Mut joo, nyt painutaan sinne kotiin, rauhoittuun ja suihkuun ja pesulle vaan. Ja tällaista, niin pääsee näistä kuteistakin eroon, näistä kuteista, kun kiristää mahaa, kun housut ei pysy jalassa ja sukat on, vielä on sukat vähän kosteena. Mä saan sukat pois. Mutta joo, tämmöstä, ei mitään sen ihmeempää, meikä se kuuluu muuten ihan hyvää, mutta kun painoa pitäisi saada niin saatanasti pois. En tiedä millä se lähtee. Mutta ei tässä sen kummempaa. Joo, jos keksitte jonkun hyvän keinon, millä meikäläinen laihduttaa. Mutta ei tässä sen kummempaa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin kaikki on muuten ihan jees. Jep, ei muuta kuin oikein lämmintä keskiviikon iltaa teille kaikille.